Kadut täyttyy ihmisistä, ne ei tiedä meistä mitään. Otat mua asemalla, ehkä kello antaa anteeksi minulle, juoksen loppumatkan sinne. Olit kaunis niin kuin aina, sinun korkeissa koroissaan.
muista sitä oikeaa. Ei kai kukaan koskaan mitään ihan tosissaan. Ei kai kukaan, ei kai kukaan. Eikä kukaan. Mä oon huutava ääni, kaatuva puu. Pelkää pimeää. Jos nyt kuulen mun huudon ja haavani näet. Pelkää pimeää. Mä oon huutava ääni, kaatuva puu. Pelkää pimeää. Jos kuulet huudon ja haavani näet. Pelkää pimeää. Mies meni itkevää lasta auttamaan. Äiti ei uskonut, että tahtois pelastaa ja heitä syytettiin pedoksi. Kysy vielä, miksi vesi vaatu viiniksi. Nainen kaatuu kadulla maahan. Täällä ei auteta, jos sä oot sekaisin. Haloo, se oli sydänkohta sekä paluuta elämään takaisin. Miksi oli helvetin vaikeeta katsoa silmiin tai sanoa moi. Aina mä törmätän pyöreisiin kulmiin ja sanotaan nyt vaan voi. Ja pitäisikö ajan tappamisesta joutua vankilaan? Vaikka aika tappaa meitä, ei sitä kiinni saa kukaan. Et suuta auki saa, jäät sivuun katsomaan, kun maailma huutaa. Mut jos suudat suurempaa, saat äänes kuulumaan ja voimaa päivää seuraavaan. Oh, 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 oh.
uneksien on hyvä jatkaa elämää. Ei mitään pitää. Tuleeko kallaa? Tuleeko kallaa? Joo. Ei vitu satu. Luka, tuleeko kallaa? Ei. Onko solmussa? No kun Eemeli rupesi ehdottaa tota. Mitä vittu, tää ite veti ton tohon noin? Sä vittu ite vedit sen siihen. Pidä vittu pää kiinni. No, selviääkö? Pitääkö sua lyödä kohta? Eikö selviää? Mene vittu sen kätees kanssa nytte. Paljonko me kalastettiin? 2 tuntia. No niin, ota. Joo, monta kalaa tuli? Ota! Anna! Monta kalaa tuli? 20! Joo, me oikeasti kalastettiin ehkä 5 minuuttia. Ei tullut yhtään kalaa, kun uistimet oli koko ajan solmussa. Vittu, älä lyö mua siellä virvelillä, saatana. Vittu, älä lyö. Tule nyt vittu. Hyppää! Pitäis. Pitäis. Mä kuvaan jo. Älä vittu heiluta, kun romaataan koko saatanaan paska! Ei saatana! Sinäkin siellä vielä vittu ryömit, kun vittu joku. Ne lähtee samaan tien. Niin. Taas sammuu.